Moi ja tervetuloa seuraamaan Yörakkelin kanssa ohjelmaa. Tänään on mun yövieraana on Suomen rokkienkeli numero 1. Tämä nuori ja herkkä rocktähti on valjastanut vaikean lapsuutensa voimavarakseen ja valloittanut maamme muutamassa vuodessa. Tiedättekö jo, kenestä mä puhun? Oi. Hauska tuolla. Hei, mitä sä juot? Voisi ottaa ihan vettä. Ihan tällä vettä? Vielä tähän aikaan. All right. Moikka. Kiitti. Kiitos. Oli hyvä. Te olette nyt Negasin kanssa kierrellyt koko kesän festareita ja olette ensi viikonloppuna menossa Sveitsiin keikalle. Mitä sulle kuuluu? Ihan hyvää, kiitos. Kaikkia niinku... Mitä nyt rokki-ihmisen elämää voi kuulla? Kaikkea hyvää. Ollaan kierretty ympäri ämpäri. Nyt viimeiset 4 viikkoa ollaan rampattu Saksassa ja festareita. Ensi viikolla tosiaan on itse asiassa tällä viikolla. Ylihuomenna viimeinen festarikeikka tältä kesältä. Sitten lähdetään syyskuussa kiertämään lisää Eurooppaa ihan omin nokkinemme. Sä haluaisit, että me tultiin hakea sut täältä Amadeuksesta. Mitä tää paikka merkkaa sulle? No, paikkanahan tää on ihan älyttömän hieno ja tää on vähän tämmönen niinku toinen olohuone. Tässä on semmonen olohuone-fiilis, vähän sama kuin Helsingissä Loose, jos tiedät mestä, niin tässä on semmoista samaa vibaa. Mä tykkään hirveästi ja täällä tulee paljon kavereitten kanssa pyörittyä. Mikäs tää halpa viina ja hyvää seuraa. Et itse asiassa täällä Amadeuksessa me taidettiin soittaa silloin vielä, kun oli itsekin alaikäinen, niin soitettiin keikkaa. Että tää on niitä harvoja baareja, että myös se pitää muistaa. Negative perustettiin 97 ja sä soitit aluksi kitaraa. Sun veli Tommi sanoi, että on ihme, että tää juttu toimii, kun tää on tällainen mummolan saunassa keksitty juttu. Miten se kaikki oikeastaan alkoi? Siis itse asiassa bändihän ei ole mummolan saunassa keksitty. Että bändi kyti jo pitkään, että se oli vuonna 97, kun me laitettiin yläasteella Tesomalla autoon. Käytiin koulua tuon meidän rumpali Slammerin Makusen kanssa. Ja bändi niin kuin oli semmonen molemmille tosi vahva unelma, että olisi hieno soittaa rockia bändissä. Ja sitten siihen aikaan ei kuitenkaan siellä päin ollut kauheasti bändejä, joten se oli helppoa raivata sitten tietä vähän nuorisotiloilla kiertää ja kasvattaa sitä kuulijakuntaa. Mutta siinä vaiheessa, kun oltiin siellä mummun saunassa Tomminkaan, niin Tommin mä sain käännytettyä puolelle ja sitten se Jeesus helvetisti niin kuin kaikissa käytännön jutuissa, että on joku bändin ulkopuolinen ihminen, joka sitten tavallaan edesauttaa sitä keikkamyyntiä ja kaikkea. Teidän bändi soitteli ekoja keikkoja joskus 98, mutta sitten niin kuin levy tuli vasta ulos 2003. Joo. Oliko siinä välissä usko vähissä, kun ei varmaan joka keikalla ollut mitään muuta kuin ne 3 ihmistä ja kissa ja koira? No mä muistan, kerran oli sillä, että mä soitin jo tolle meidän rumpalismiehelle Jannelle, mä soitin, että nyt loppu, että mä enää jaksa. Se oli kuitenkin, siis tietenkin niin kuin, täytyy sanoa niin kuin just mitä puhuttiin tästä saunassa, mistä lähti tää idea, niin se oli itse asiassa se. Mä Tommille jokaisen meidän demon lähetin ja aina se sanoi, että vittu mitä paskaa, että ei mua kiinnosta niin kuin yhtään. Lopeta se saatana räpellysten lähettäminen ja eihän se itsekään niin kuin tuntenut ketään ihmistä, ettei sillä ollut mitään kontakteja mihinkään. Ja
Se oli vaan niin hemmetin kuitenkin aina palkitsevaa, kun pääsi sinne keikalle, niin se oli sen vähän yli tunnin setti, niin, tai puolen tunnin, mitä nyt ikinä olikaan, niin se oli hemmetin palkitsevaa, kun aina voitti muutaman kuuntelijan puolelle. Oliko vissiin muutamakin nimivaihtoehto bändille? Joo, meillä oli tämä Ripe Virgin, eli kypsä neitsyksi. Tällä niinku sanakirja suora suomennossa, mutta se sitten jäi. Ja sitten oli myös Anita, mikä oli lyhyt ja ytimekäs, kaunis suomalaisen naisen nimi. Kyllähän niitä pyöritelty. Mun mielestä Negatiive on kuitenkin, se kuvaa aika hyvin sitä sen ajan fiiliksiä, kun laitettiin bändi pystyyn, oltiin kuitenkin... No nythän mä puhun, kun mä olisin joku vanha setä, mulla on tukka takana ja elämä edessä ja kuolemaa pakoon. Silloin oli kuitenkin semmoinen helvetinmoinen angsti ja semmoinen, tiedätkö, mä oon yksin täällä maailmassa ja ainut pakotia on bändi. Ja niinhän se omalla tavallaan vieläkin. Sitä se kuvaa Negatiivelle.